tulevaisuuden ajatteleminen, se vähän mietityttää, että mitäköhän tässä nyt tekisi. Ja vähän joskus stressaavaakin. Mä oon Santeri Pohjanheimo. Mä oon 19-vuotias, joulukuussa 20, ja mä käyn Helsingin yhteislyseota. No mä sanoisin näin, että jos mä olisin silloin tiennyt tarkalleen, mitä mä lähtisin tekemään, ja se olisi amiksessa, niin mä olisin mennyt sinne. Mutta lukio vaikutti mulle järkevämmältä 9-luokan lopulla, niin mä menin sitten lukioon. En mä tiennyt vielä kunnolla, mitä mä haluan tehdä. Siinä vaiheessa, kun mä hain lukioon, se oli aika varma, että mä haluan musaluokalle. Iskä on vähän aina painostanut lukiota enemmän ja enemmän kouluttautumista. En mä olisi varmaan lukionkaan päässyt realistisesti, jos iskä ei olisi vähän se pikkasen potkinut siinä vieressä. No mulla oli yläasteella, just tässä koulussa, mä olin yläasteella tässä samassa koulussa, niin täällä oli mulla ainakin mukava toi hissanopettaja, niin hänkin on mahdollisesti boostannut sitä, että tykkää historiasta, mutta just mennään takaisin tähän iskään, niin iskäkin tykkää historiasta, niin me ollaan, kun mä olen pienempi ollut, niin katsottu jotain esimerkiksi historiadokkareita ja luettu jotain historiakirjoja ja vastaavia. Syksyllä mä kirjoitin juuri sen historian. Mun oli vähän pakko myöntää, että se oli vähän jännää ensimmäinen YO-kirjoitus. Siellä on paljon pulpetteja ja kaikki istuu samassa salissa hiljaa tekee koetta. Se oli vähän jännittävää, mutta kyllä se sitten siitä meni. Että siellä sen istui muutaman tunnin, teki parhaansa siinä kokeessa, mitä osaskaan. Ja ei se sitten loppujen lopuksi niin erikoista ollutkaan normikokeeseen nähden. Se on selkeä, että mä menen armeijaan sitten heti koulun jälkeen kesällä. Muuta mulle ei ole vielä täysin selvänä. Vähän, jos myöntää, niin stressiä vähän, kun pitää miettiä, että mihin nyt lähtisi sen jälkeen, mutta ainakin tietää, että mihin ei halua mennä. Ehkä se semmoinen vaatimus, että mun on pakko tehdä nopeasti päätös, on osalle aivan liikaa vaadittu. Varsinkin näiden nuorten, jotka on tämän korona-ajan elänyt ja vaatimuksia on tosiaan joka suunnalta. Sanotaanko näin, että mikään ei ole vielä ainakaan suoraan sparkannut, että mä haluan tehdä juuri tuota. Kyllä, luultavasti pitäisi alkaa keksimään hiljalleen, jos totta puhutaan, mutta kyllä se tulee sieltä vielä. Osalla on semmoinen olo, että mä en halua edes miettiä jatko-opintoja. Että tulee se semmoinen vähän niin kuin, että ei, että mulle riittää nyt, että mä käyn tämän lukion ja mä haluan nyt niin kuin rauhoittaa sen. Ja semmoinen ajatus, että mä lähden inttiin tai mä pidän vapaa välivuoden ja matkustan tai teen töitä, mutta nyt mä en halua miettiä niin kuin jatko-opintoja. Ja sitäkin toivetta mun mielestä pitää kunnioittaa. Ei voi niin kuin pakottaa valitsemaan. Mä oon töissä urheiluhalleilla yleensä iltavuoroina. Jos nyt ei mitään erikoisempaa juuri tuu, että tietää, että juuri tuota haluan, niin kyllähän se nyt joku on pakko valita jossain vaiheessa. Että joku vähän mieluisampi kuin se, mihin ei tietenkään todellakaan halua. Niin kyllä niitä on aika monia, johon mä en halua esitä. Justiinsa vaikka siivooja vaikka esimerkiksi, mutta onhan noita. Vaikeampi se on miettiä, että mihin haluaa. Mikäköhän kurssi se nyt olisi ollut, kuitenkin OPO-kurssi, niin siellä oli ainakin joku pitkä tehtävä, joka vähän rasittikin mua. Pitkä tehtävä netissä oli nettisivu, jossa oli niinku eri urapolkuja nimeltään, niin sieltä piti valita joku. Ja sitten siellä oli niinku aivan virusti tehtäviä, että niinku justiinsa tulevaisuudesta ja urista ja tämmöisistä, että kirjoita missä näet itsesi tai vastaavaa. Siis sitä tietoahan niin kuin on ihan valtavia määriä, eihän siitä ole kyse. Mutta haetaanko sitä tietoa loppujen lopuksi? Siinä on joku ehkä ensin se semmoinen niin kuin, joku tulppa,
joka pitäisi ensin saada niin kuin poistettua. Ja sitten sen jälkeen vasta lähtisi niin kuin se prosessin liikenteeseen, että nyt mä voin hakea sitä tietoa. Kyllähän he osaa hakea, jos he haluaa, mutta välttämättä nyt ei vielä niin kuin haluta. Mutta mistä se tulppa tulee, niin sitä mä en tiedä. Että tuleeko se siitä tästä maailmantilanteesta, tuleeko se niistä ristikkäisistä vaatimuksista kotoa, koulua, joka puolelta yhteiskunnasta. Niin se onkin varmaan semmoinen 1000 taalan kysymys. Ultimaattinen haaveammatti. Mä en ole ihan varma.